Suomen parhaan amatöörifutaajan etsiminen jatkuu kuumana. Futistähti 2010 on edennyt vaiheeseen, jossa 4 pallotaituria taistelee vielä sopimuksesta FC Interiin. Pelaajien osaamista arvioivat tänään FC Interin edustaja Karita Joutsia, valmentaja Mikko Nisula sekä pelaaja-agentti Riku Matalalampi. Kilpailijoiden tehtävänä on kuljettaa pallo ulkosyrjällä pujotteluradan läpi, harhauttaa vastaan tuleva puolustaja ja laukaista pallo maaliin. Tänään tulessa. Kilpailijoilla on edessään päivän ensimmäinen koitos. Elia, miltä vaikuttaa tuo pujottelurata? Päivän ensimmäiseen koitokseen. Ja go! Pelaajat ovat nyt näyttäneet osaamista. Tuomariston puheenjohtajana toimii Karita. Miltä poikien peli näytti? 2 pelaajaa oli selkeästi ylitse muiden ja me katseltiin niitä ominaisuuksia, nopeutta ja pallonhallintaa ja sitä tahtoa ja ei ole mitään epäselvyyksiä, ketkä 2 pääsi jatkoon. Banaanipotku on osio, joka porautuu jalkapallon ammattilaisuuteen sekä tarjoaa tärkeää tietoa tämän päivän huippupelaajan vaatimuksista. Luvassa on vauhdikas ja värikäs opintie futismaailmaan. Tuomaristo on tehnyt päätöksensä. Karita, ketkä 2 jatkavat? Elia, saat jatkossa. Hyvä. Ki, saat jatkossa. Onneksi olkoon. Kaksi parasta on jäljellä. Kumpi saa sopimuksen FC Interiin, se nähdään ensi viikolla.